Tässä on Henrikka Pulli, kokoomuksen puolelle kokous- ja verkkouutisten haastattelu. Tässä on Jaakko Ravalt Tapiolan kokoomuksesta. Mitkä tunnelmat eilisen jälkeen? Oikeastaan aika levolliset. Vaikka niin sanotusti ensimmäinen ehdokkaani ei tullutkaan maaliin, niin toinen ehdokkaani joka tapauksessa on ihan osaava, kykenevä, pätevä. Ja uskoisin niin, että hänellä on hyvät mahdollisuudet ottaa tämä niin sanottu kokoomusperhe haltuunsa. Millaisia terveisiä lähetät uudelle puheenjohtaja Petteri Orpolle? Toivon vilpittömästi voimia ja jaksamista, sillä tämä mediamylläkkä, joka puolueen ympärillä on kaikkinensa ollut, on ollut sitä mittaluokkaa, että uudeltakin puheenjohtajalta vaaditaan aivan käsittämättömiä lehmänhermoja. Mikä on tulevan valtiovarainministerin tärkein tehtävä sinun mielestäsi? Niin, no tietysti osakesäästäjänä toivoisi pääomaveron alentamista ja yrittäjänä arvonlisäverorajojen muuttamista. Ymmärrän toki sen, että kaikki on vaikeaa. Toivon, että mitään suuria vaalilupauksia ei luvata, koska niiden pitäminen yleensä on aika hankala. Kiitoksia.